Mä oon Kaisla ja mä oon 16 vuotta ja on Challengers-ryhmässä mukana. Challengers on nuorten vaikuttamisryhmä ja nyt tämän kevään aiheena on ollut muuttoliike ja siirtolaisuus ja me ollaan käsitelty sitä eri lailla ja sekä sitä muuttoliikettä ja siirtolaisuutta että sitten taidevaikuttamista. Mä oon Ella ja mä oon 16 ja mä oon Challengers-ryhmän jäsen. Tämän kevään teema on ollut Challengers-ryhmässä, niin on ollut totta kai useampia näkökulmia, miten ollaan asiaa käsitelty, mutta just ehkä niinku muuttoliike ja sit siihen liittyen rasismi ja semmoinen yhdenvertaisuuden kohtaaminen tai silleen, että kohdataan ihmisiä yhdenvertaisesti. Meillä on ollut hienoja vierailijoita, heitä on ollut tosi mielenkiintoista kuunnella. Ollaan tehty erilaisia työpajoja ja muita sellaisia. On ollut tosi mielenkiintoisia juttuja. Totta kai olemme paljon niinku keskustelleet asioista ja sille ihan yhdessä ryhmässä, mutta sitten myös meillä on ollut sellaisia puhujia, jotka on kertonut meille teemasta. No siis yksi on ollut ainakin, niin yksi oli taiteilija, joka käsittelee näitä kysymyksiä silleen taiteen keinoin. Sitten yksi oli tämmöinen, joka oli valittu niin kuin vuoden pakolaiseksi. Mä oon oppinut tosi paljon näistä teemoista. Muun muassa, on ollut esimerkiksi tosi mielenkiintoista. Meillä oli niin kuin vierailija, joka oli itse maahanmuuttaja. Enkä ole hirveästi saanut niin kuin, tavallaan omakohtaista kokemusta niin kuin oikeasti sellaisilta ihmisiltä, jotka on maahanmuuttajia. Niin se oli esimerkiksi tosi mielenkiintoinen saada kuulla hänen ajatuksiaan. Mä uskon, että minun identiteetti on muuttunut monessa tapauksessa tai monella tasolla. Se ei ole sama identiteetti kuin mä olin Irakissa vuonna 2014 tai 2015, kun mä lähdin. No varmaan ainakin käsitteitä, tai kun me yhdellä kerralla käytiin just silleen niin kuin käsitteitä, käytiin myyttejä liittyen pakolaisuuteen ja maahanmuuttoliikkeeseen, niin siellä oppi varmaan paljon käsitteitä. Mä laitan nyt 5 tällaista siirtolaisuuden myyttejä, jotka mä poimin tähän, josta ajattelin nyt puhua. Ja voin jo pelkästään heti alkuun, että ne on kaikki sellaisia, että ajattelin murtaa. eli ne asiat, mitä tässä nyt on laitettu myyttineen, on sen takia myyttejä, koska ne ei sellaisenaan ole täysin ainakaan ihan totta. No vaikuttaminenhan on käsitteenä silleen, se kuulostaa tosi pelottavalta ja jotenkin tosi viralliselta, että sä vaikutat vasta siinä vaiheessa, kun sä oot mukana jossain politiikassa tai jossain. Mutta mä ehkä ajattelisin sen ennemmin silleen, että sä vaikutat jo silloin, kun sä keskustelet. Että kun sä pääset keskustelemaan vaikka ystävien tai perheen kanssa sulle tärkeistä asioista, niin se on jo vaikuttamista ja se on tosi tärkeää. Että sitten vaikuttamisen keinoja on tosi monia, että kaikki löytää kyllä sen omansa. Vaikuttaminen merkitsee mulle tosi paljon. Se ehkä tarkoittaa mulle semmoista maailman parantamista ainakin pienessä mittakaavassa. Ja ehkä sellaista, että saan kasvatettua sekä omaa tietoisuutta asioista että myös muiden. No, meillä on nyt tällainen sanataide työpaja ja me tehdään semmoinen pien lehti. Ja päädyttiin tähän taidevaikuttamisen muotoon sillä, että tehtiin vähän erityyppisiä juttuja, keräiltiin, että mistä ihmiset olisi kiinnostunut ja sitten tämä oli vähän niin kuin demokraattinen päätös. Kokeillaan, että onnistuisiko sellainen, että kirjoitatte jonkun joku surullinen tai ahdistava tai sillä tavalla sellainen niin kuin esimerkki tai kuva tai tavallaan niin kuin asia just siitä, että mihin haluat vaikuttaa, niin kuin esimerkiksi joku just vaikka tietty epäoikeudenmukaisuuden muoto, niin ikään kuin miltä se näyttää, kuka siitä kärsii, mikä se on se niin kuin, ehkä nimenomaan tunteena, että mihin kohtaan tavallaan liittyy se niin kuin vaikka ikävä tunne, että miksi tätä pitää muuttaa. Sitten miettikää joku sellainen kuva tai asia tavallaan sit, joka ilahduttaisi teitä. Ikään kuin miettikää sellainen niin kuin
esimerkiksi jotenkin, että mikä olisi se, mitä te niin kuin haluaisitte nähdä tapahtuvan tai olevan, mistä tulisi ikään kuin vähän niin kuin vastakkainen tunne sille äskeiselle. Mitenkä voi taiteella vaikuttaa, niin siis sehän on semmoinen asia, joka niinku ihmiset kohtaa sille arjessa joka päivä. Että just biisin sanoissa, sitten teatteriesityksissä, se on tosi semmoinen helposti lähestyttävä vaikuttamisen keino. Että se ei vaadi silleen mitään radikaalia asiaa. Taide on tosi hyvä vaikuttamisen keino siinä mielessä, että taiteen idea on herättää tunteita ja ajatuksia ja ehkä vaikka myös niinku provosoida ja vaikuttamisen kannalta se on tosi tärkeää, että saadaan ihmisten ajatukset liikkumaan. Ja sen takia taide toimii siinä tarkoituksessa tosi hyvin. Tämä viikonloppu on antanut kyllä ihan niinku hirveästi, että on ollut tosi kiinnostavia niinku keskusteluita ja sit saanut just itse tutkailla niitä omia ajatuksia ja silleen, että olen kyllä tykännyt tosi paljon. Vaikuttavaa sanotaidetta on ollut tosi mielenkiintoista tehdä. Ja ihanaa, että meillä oli ihan ammattirunoilijakin opastamassa. Se oli tosi mielenkiintoista tehdä erilaisia työpajoja ja on tosi inspiroitunut olo, saanut tosi paljon irti tästä.